Ensimmäisestä pesäpallon Itä-Länsi-ottelusta tulee tänä vuonna kuluneeksi 80 vuotta. Superpeksen toimitusjohtaja Petri Kaijansinkko, mikä on syy siihen, että edelleenkin pesäpallon Itä-Länsi on Suomen suosituin tähdistöottelu? No se, että ensinnäkin maan parhaat pesäpalloilijat on pelaamassa kyseisissä otteluissa niin nuorissa kuin myöskin naisissa ja miehissä. Ja lisäksi Itälänellä on paikka tämmöisenä tapaamisviikonloppuna, että vanhoja pesäpalloilijoita, nykyisiä pesäpalloilijoita, seura-ihmisiä, yleensä pesäpalloihmisiä ja myöskin muutenkin pesäpallosta kiinnostuneita, pelkästään jo katsojia noin 10 000 niin vuosittain, niin se kertoo siitä, että pesäpallossa Itä-Länsi kiinnostaa ja ennen kaikkea se on kohtaamisen tapaamispaikka. Superjymyn toimitusjohtaja Jarmo Heikkinen, olenko oikeassa, että melkoinen sirkus on heinäkuussa tulossa Sotkamoon? Kyllä voisin tiivistää, että hyviä pelejä ja rock'n'rollia on tiedossa sekä sitten otetaan huomioon, että Vuokatti Sotkamon monipuolisin lomakeskus niin tarjoaa aika hyvät puitteet sitten niin kuin erilaiselle viihteelliselle niin kuin viikonlopun vietolle. Teillä on menestykseen totuttu. Millaiset odotukset kesän Itä-Länsi-tapahtumaa kohtaan? No kyllähän meillä on se, että jos se menestyshistoria vaatii sitä, että me tehdään laadukkaita tapahtumia ja me tullaan satsaamaan tähän juttuun, että on meidän organisaatiolla iso niin kuin rypistys ja me tullaan tekemään tämä niin hyvin kuin osataan, niin silloin me saadaan myös yleisö taakse. Pesäpallon juhlavuoden Itä-Länsi-tapahtuma järjestetään Sotkamossa 20.–22. heinäkuuta.